on siis tehty töitä näillä tekniikoilla. Ja ensin on tämmöinen BART-ongelmanratkaisu. Tämä BART tulee, nimi tulee tämän vaiheesta. B tarkoittaa probleeman määrittelyä, A on analyysi, R on ratkaisuvaihtoehdot, T on testaus ja toinen T on sitten toimeenpanovaihe. Ja tässä siis analyysivaiheessa ongelmaa eritellään. Voidaan puhua siitä, että mitä tähän saakka on tehty, millaisen tuloksen. Ja sitten yksi keino voi olla tämä SWOT-analyysi. Onko tämä teille tuttu? Sitä nelikenttä, mihin tulee ulkoisia sisäisiä plussia, miinuksia, ulkoisia mahdollisuuksia, uhkia. Ja siitä tulee aika niin kuin nopeasti sellainen kiva läpileikkaus tästä tilanteesta. Sisäiset vahvuudet täytyy pyrkiä säilyttämään. Sisäiset heikkoudet täytyy pyrkiä korjaamaan, ulkoisia mahdollisuuksia käytetään hyväksi ja ulkoisiin uhkiin pyritään sopeutumaan. Niitä ei pysty torjumaan niin määritelmän mukaan, kun on ulkoisia uhkia. Sitten ruvetaan tuottamaan ratkaisuvaihtoehtoja. Tässä on monta tapaa sitten, kun tämä hoidetaan. Ja yksi tämmöinen hyvä tapa on se, että pannaan tänne seinälle läppipaperit, tämmöisiä papereita, liimataan tuonne pitkin seiniä, useita kappaleita. Ja aletaan tämä homma sille, että jokainen kirjoittaa omaan paperiinsa muiden kanssa mitään puhumatta kolme ehdotusta asian ratkaisemiseksi. Sitten edelleen syvän hiljaisuuden vallitessa jokainen käy kirjoittamassa omat ideansa paperille tuolle seinille. Ja sen jälkeen porukka rupeaa lukemaan näitä muiden ideoita ja huomaa, että sillä on katseltu asiaa pikkusen eri kantilta ja tämän seurauksena syntyy sitten uusia ideoita ja aina pannaan sitten uusia ideoita paperille, kun uusi idea tulee. Voidaan myös täsmentää olemassa olevia ideoita ja tässä niin hyvin tyypillistä on se, että tämmöisellä porukalla niin lähdetään tällä tavalla ideoimaan niin ensi alkuun me saadaan semmoinen parikymmentä ideaa tuonne tauluun. Ja sitten kun jatketaan, tuijotellaan niitä ja luetaan ja mietitään asiaa lisää, niin tulee toiset parikymmentä lisää aika nopeasti. Ja sitten kun vielä jaksataan puristaa sitä luovuutta irti, niin tulee vielä enemmän. Semmoinen 70-80 ideaa niin kun todennäköisesti aika nopeasti syntyy tällä porukalla, jos tämä ongelma on puhutteleva ja semmoinen järkevän omat. Ja tässä siis on olennaista on se, että ideointivaiheessa ei puhuta yhtään mitään. Kaikki on siis aivan hiljaa. Ei puhuta. Ei kuikulla naapurin papereihin. Sitten tullaan testausvaiheeseen, jossa pyritään löytämään paras idea tai parhaat ideat äskeisistä ideoista. Ja taas tämä voidaan tehdä monella tavalla, mutta niin kuin hyvä tapa on se, että ensin on tämmöinen karkkien karsinta ja yhdistäminen, eli käydään läpi niitä ideoita ja jos siellä on sama idea eri papereilla moneen kertaan, niin pyytään pois ne ja yksi vaihe. Ihan turhaa sama asia moneen. Ja sitten tässä voidaan yhdistellä ideoita myös, jos on melkein samoja, niin sitten yhdistetään yhdeksi ideaksi. Ja tänä aikana sitten saa keskustella ja pitää keskustella. Että siis hyvin vilkaista keskustelua ja vasta sitten kun laaja yhteisymmärrys syntyy siitä, että toimii yhdistäen yli tai että nämä voidaan yhdistellä, niin sitten näin tapahtuu. Ja tällä tavalla meillä oli se 70 ideaa alun perin, niin päästään aika helposti semmoiseen 30-40 ideaan. Ja näistä voidaan keskustella sitten taas, että mikä niistä on hyvä ja näin poispäin. Ja jossakin vaiheessa aika rupeaa loppumaan, niin silloin voidaan mennä tämmöiseen hienokarsintaan, mikä tarkoittaa sitä, että jokainen merkkaa sinne kolme suosikki-ideaansa, vaikka pintaan pystyviivan tuohon idean viereen paperiin. Ja tällöin keskittyy nämä parhaat
nämä valinnat aika tavalla. Sitten ruvetaan puhumaan siitä, että mikä näistä tai mitkä näistä toteutetaan. Et hyvin usein on niin, että me valitaan useampia ideoita, että näiden kanssa ruvetaan tekemään töitä. Ja ne on jo hyviä, mutta ne on liian kalliita, liian aikaa vieviä, liian hankalia tällainen vuosi. Että haetaan semmoinen kombinaatio, mikä käytössä olevilla resursseilla parhaiten johtaa lopputulokseen. Sitten tulee toimeenpanopäätös, kuka tekee, miten tehdään näissä aikataulussa, millaisilla valtuuksilla, paljon rahaa voidaan käyttää ja muita paukkuja, miten seurataan toteuttamista. Ja tämä homma sitten kaatuu aika helposti siihen, että ongelma on liian laaja tai epäselvä. Että siis kaikkia maailman asioita me ei pystytä ratkaisemaan hyvälläkään tekniikalla. Miten saadaan Syyrian sota loppumaan tai miten saadaan Trumpin jälkiin sen, niin ei tämä onnistu niin kuin yhdessä illassa meiltäkään, vaikka fiksuja ihmisiä onkaan. Ongelma on liian laaja. Ideointivaiheessa ei ole riittävän vapautunutta tunnelmaa, eli käytännössä sitä, että ruvetaan niin kuin puhumaan ja naureskelemaan, että he, kun keskitti on luova, niin ehdotamme tämmöistä asiaa. Ja ei tuonu ainakaan onnistu ja näin poispäin. Vaan siis ihan okkana heitellään ideaa, että tässä määrä tuo laatua viitellessä.